No niin, tervetuloa tänne Laaksolahden kauniisiin järvimaisemiin. Mä olin tuossa äsken tuolla Espoon, mikä se nyt nykyään on, metroareenan edessä ja tein tämän koeajon, mutta tää GoPro-kamera nyt oli tehnyt källit ja lopettanut rekityksen sitten kesken kaiken ja nyt sitten päästiin vähän toisenlaisiin maisemiin tekemään. Ja mikäs siinä? Meikäläinen tykkää puhua, joten puhutaan uudelleen asiat. Poikkia pinoa. No, tämä T-Cross on siis B-segmentin Volkswagenin pikkuinen katumaasturi, joka on samasta konsernissa muun muassa Skodana markkinoilla, mutta Skoda sitten tapansa mukaan niin haluaa vähän tehdä toisella tavalla ja tuoda sitä tilojen kautta sitä Simply Clever-ajatusta ja tässä tapauksessa sitten kamikki. Tämän T-Crossin sisarmalli on akseliväliltään vähän pidempi, joka tuo sitten sisätiloihin vähän lisää tilaa ja myös sitten tavaratilaa vähän lisää pituutta ja tilaa. Seatilla on myös oma versionsa. Mä en ikinä muista, että onko se nyt Arona vai Arosa. Muistaakseni Arosa. Ja toki tietysti tähän B-segmentin katumaasturigenreen tai luokkaan on tullut todella paljon erilaisia vaihtoehtoja tässä ihan hiljattain. Ja uutuuksina muun muassa Peugeotin 2008, Renaultin Captur ja Nissan Juke. Ja syy siihen, että miksi tähän luokkaan tulee niin paljon uutta nyt, on ihan selvä. Ja se on se, että ihmiset haluaa näitä korkeimpia crossovereita kautta citymaastureita, koska ne tarjoaa kumminkin, niin kun, jos ajatellaan, että tämäkin on B-segmentti, eli siis Volkswagen Polo, niin ne tarjoaa sitten niin kun ulkonäköä ja useimmissa tapauksissa myös vähän enemmän tilaa kuin ihan perus B-segmentin auto. Ja ne on houkuttelevia vaihtoehtoja tosi monelle. Mä sanoin, että mä itse nyt tässä näiden koeajojen kautta, mitä on ollut tällä hetkellä, mutta itse asiassa on just tullut niissä Juke-koeajoja, ja tää on nyt noissa palautuksen tää T-Crossi, niin mä ymmärrän tämän juonen ja mä siitä kerron kohta vähän lisää. Tai itse asiassa mä kerron sen valinnan, koska se valinta oli se ja ajatus, että on Volkswagen Golfi, joka on C-segmentin hatchback, ja sitten on tämmöinen B-segmentin katumaasturi T-Crossi. Niin ne tarjoaa niin aika samanlaiset ominaisuudet, mutta erilaisessa paketissa. Että nämä on sen verran paljon isompia sit tiloiltaan, nämä B-segmentin katumaasturit, että ne niin kilpailee tavallaan samoista asiakkaista kuin C-segmentin hatchbackit, mutta sitten saa sen korkeuden ja tyylikkyyden ulkonäön. Tämän T-Crossin ulkonäkö on mun mielestä tosi onnistunut. Tämä on kivan näköinen. Tämä on vähän pienen näköinen kuvissa, mutta tämä on niin kuin livenä niin isomman tuntunen. Mutta tietysti kun menee vaikka Tiguanin viereen, joka on sitten kaksi luokkaa isompi, eli D-segmenttiä, niin sen huomaa, että tämä ei ole mikään suuri auto. Tämä auto on varustettu. Ensinnäkin tämä on kallein vaihtoehto, tämä on sporttivaihtoehto. Ja sitten tässä on vielä vähän laitettu lisävarusteita päälle. Lisävarusteet 5540 yhteensä. Sporttivarusteena veron kanssa niin tämä on 26260. Ja sitten kun laitetaan ne varusteet päälle, niin hinta nousee sitten tuonne 32 tonniin. Ja tässä on varusteena on kevytmetallivanteet, jotka on kyllä tyylikkäät. Mutta jotenkin ajattelin, että tähän sportvarustelussa olisi jo jotkut ihan tyylikkäät vanteet itsessään, mutta tietysti ne on 18-tuomaiset, niin niillä saadaan sitten ulkonäköä. Sitten on navigointipaketti, vajaa 800 varoshälytin, 3500 R-Line-paketti, joka tuo R-designia tähän näin, mutta se sisältää myös pysäköintitutkat eteen ja taakse, sitten tekstilimatot ja sitten on näitä logojuttuja. Ja sitten tämä sportti, hieno sporttiratti, pari tonnia, aika iso satsaus, mutta tietysti tuo sitä fiilistä. Monet dikkaa tuosta R-Linesta, niin minäkin. Se on makea, mutta ehkä vähän kovan hintainen. Sitten sähköisesti korjaavasti tulkopeilit, pari hunttia, kaukovalon automatiikkaista 80, ristisääntuen sääty etuistuimista. Säätyy tästä, näkyy muuten hyvin, että se tulee tuohon noin. Voisi tulla enemmänkin, mutta toikin on jo hyvä. Äänetoistojärjestelmä Beats, joka tarkoittaa sitä, että tavaratilan välipohjan ala-asento jää silloin pois, koska se vie tuolta tavaratilasta vähän tilaa. 600, takasivulla on sitten takalasit tummennettu, pari hunttia vähän yli, avaimeton lukitus ja käännytys, keyless access, turvalukitus ja varasälyttömän yhteydessä tuossa suluissa. Ilmeisesti sen saa vaan silloin. 439, matkapuhelin valmius langattomalla latauksella 138. Jonkun verran niitä varusteita, joita ehkä kuvittelisi, että olisi jo vakiona, mutta ei ole. Ja kuten tiedämme, Volkswagen on ollut aina hyvä
hyvä tota noin, niin kuin tarjoamaan aika sellainen basic auto, perusvarusteluauto ja sitten tota paljon lisävarusteita. Ja sillä saadaan tietysti hintaa ja rahaa enemmän asiakkaita. Ja kuten tiedämme, ei se ole tyhmä, joka pyytää. No niin, mutta sitten eteenpäin. Ja tota, hyvännäköinen R-Design T-Cross. Ja mitä sitten nämä sisätilat ja ominaisuudet? Lähdetään tää tavaran tilasta. Ja tota, tää on ihan ok. Tää on niinku B-segmentin auton tasoa. Lähetelee joitakin C-segmentin autoja. Ei ole suuren suuri, mutta sitten kun tuon pohjalevyn laskee, niin sitten se on niinku jo semmoinen C-segmentin auton tasoa, vaikka se on niinku ehkä tuossa pituussuunnassa vähän lyhyempi, mutta sitten tuota syvyyttä tulee. Täällä on nyt tämä Beats äänentoistojärjestelmän systeemi. Sieltä löytyy myös vakiona tulevat noi kumimatot ja varapyörä. Mutta ihan ok, ok tila ja tota, tästä pannaan paljon posia. Tämä on helppo. Hattuhylly vaan pois. Erittäin hyvät kahvat. Työnnetään vaan tuosta noin. Ja vähän jousellakin menee. Nyt ei näköjään laske. Vaikka äsken kyllä meni, että en tiedä mikä meni. Mikä meni? Onko mä jotenkin muuttanut? Ei niin, kun mä tota, sitä ensimmäistä pommiversiota varten, niin tota, laitoin toi taka- tai selkänoja tietysti semmoseen makavaan asentoon, että mahtuisi mahdollisimman paljon. Se oli vähän eri, koska mä oon tämän tehnyt jo kerran. Mutta se on sellaista. Joo, kiitos vaan GoProlle jälleen kerran. Kyllä sellainen helvetin kone kanssa suoraan sanottuna, että mulla ei... No, kyllähän se hyvää laatua tekee, mutta mua ärsyttää kyllä suuresti niitten hommat kyllä aika ajoin. Huono akun kesto ja näitä tällaisia ihmeellisiä toimintahäiriöitä välillä. No joo, mutta palataan T-Crossiin. Helppo laajentaa, hyvä, ihan asialliset tilat. Tietenkin jos pitäisi jotain tuommoista niinku... Se ei mennyt paikalle. Niin tota, jos pitäisi tuommoista jotain lastenratasta laittaa tuonne noin, niin tota, sitten oltaisiin jo pulassa. Mutta mä sanoisin, että näiden kilpailija ei ole siis se Volkkarin tota, golfin farmari, vaan just se hatchback. Et just, kun tarvitsee sen tavaratilan, johon mahtuu ne lastenrattaat, niin se ottaa kyllä sitten sen farmariin. Sitten tänne oman ajoasennon taakse. Ja tota, täällä on kyllä niinku ämmästys suuri. Nyt on tehty kuule hyvää työtä. No, jos se oli justiinsa toi Peugeot 208 ja Renault Clio B-segmentin autoja, niin kuin tämäkin, mutta tää on City Masteri vähän tilaa enemmän kaikessa suhteessa, niin tota, niin se ei mahtunut kunnolla kyllä. En mielellään olisi mennyt ollenkaan sinne taakse, mutta tota, tässä on taas semmoiset tilat, että ihan hyvin mahtuu. Okei, ei ole niinku ylimääräistä pituussuuntaista tilaa. Ylhäällä hyvät tilat, ovi. On tuossa kohtuu lähellä, mutta tässä on kumminkin ihan hyvät tilat. Tuossa mahtuisi hyvin olleen meikäläisen kokoinen ukko. Tuolla kolmas ja tuolla neljäs ajamassa ja hyvin menisi. Ja voisin mennä Lappiin ihan hyvin tässä näin. Että hyvää työtä tällä saralla. Kolmen lapsen kanssa ihan menee mainiosti. Okei, jos pitää lasten istuimia laittaa, niin sitten alkaa niin kuin leveyssuuntainen tila jäämään pieneksi. Ja tota noin niin... Näin sillä tavalla, että pistetään toi kone käyntiin ja vilkastaa vielä toi konehuone. Ja sitten tullaan tähän sisään ja sillä lähdetään tekemään lenkki. Niin tota, päästään suoraan tosta sitten ohjaamo kommenttien jälkeen matkaan. Ja tota, tästä näin sitten mentiin ylös ja 115 heppaa 200 Nm. 6,2 luvattu keskikulutus. Tarkoittaa CO2 päästöinä 141 grammaa kilometriä kohden. Tuossa on ajotietokoneessa 1000 km ajettu, 40 km tunnissa keskinopeus 7,2. Eli tota, ajo-olosuhteet, ajotyyli, tämmöistä vaikuttaa. 6,2 varmaan voi olla oikein rauhallisen kaasujalan ihmiselle niin ihan mahdollinen lukema, mutta sitten kun ajetaan vähän rajummin testeajoja ja muuta, niin saadaan se kyllä nousemaan. Ja tota, tästä moottoriversiosta, siis tästä TSI:stä, litrasesta, on sitten se toinen versio, hintatalkaimallin versio. Se on 70 kilowattinen, eli 95 heppaa. Ja sitten on myös samanlainen 70 kilowattinen, 95 heppainen turbodiesel. Ja se on mahdollista saada sitten ottaa sekä tota noin TSG-vaihteistolla että manuaalina. Ja tota, sitä pienempää bensavaihtoehtoa ei saa kuin manuaalina. Ja nyt mä ihan varuiksi tarkistan, että mä nyt... Muistan oikein, niin tuolla on hinnasto, niin TSI 70 kW style-varusteltuna, sitten DSG-nä perusvarusteltu stylina, isompi
DSG ja sitten tää Sportti. Hinnat menee tossa ja täällä sitten TDI, joo. Style-varustelulla vaan, eli paremmalla varustelulla ja sitten DSG-automaatilla. Varmaan aika kiva veikkaisi, että toi dieseli kanssa, pikkuinen näppärä dieseli. Ovien kanssa muuten, niin se on semmoista raskautta, että täytyy vähän laittaa sille kiinni, että ne ei mene ihan niin kuin jotkut Toyota-ovet. Joka tavallaan tuo semmoisen kassakaappitunnelman, kuten tiedämme. Ja sitten ohjaamo ja erittäin kiva, tyylikäs digitaalinen mittaristo. Heti ekana iskee vasten kasvoja ja sitten hyvännäköinen keskiruutu, jota hoidellaan sitten täältä sivulta. Mennään niin kuin valikkoihin ja sitten on myös kosketuksella toimiva. Ihan asiallinen toteutus, hyvännäköinen. Tykkään tästä R-Designin ratista. Vasemmalla tutkalla toimiva vakkarin säädöt, volyymisäädöt. Täällä sitten ajotietokoneen ja tuon keskinäytön säädöt. Sinne saadaan navigointia, audiopuhelinta, ajoneuvotilaa. Voidaan laittaa vaikka sinne toi navigointi. Oliko se niin, että siihen ei nyt sitten... Katsotaan nyt, jos me otetaan tuolta. Joo, okei, siihen ei sitten tullut sitä navia silleen niin kuin hienosti joissakin. Joissakin se tulee, mutta tässä nyt ei ilmeisesti sitten tule. Kokeillaan vielä tuossa ajossa. Siisti ohjaamo. Tästä posia kaksi USB-paikkaa täällä. Ja täällä oli muuten täällä takana kanssa kaksi USB-paikkaa. Eli neljälle ihmiselle USB-johdolla saadaan virtaa puhelimeen. Se on tärkeä tänä päivänä. Ja mukitelineet. Sitten tää on erinomaisen hyvä tää liikuteltava keskikyrnoja, eli sä voit valita niin kuin pituuden ja korkeuden. Ja tuolla on vielä vähän lisätilaa säilytykseen. Ja ovessa hyvät ja isot pullotelineet ja sitten aika hyvin tilaa ja noin mukitelineet sitten kahvimukille ihan sopivat. Täällä on sitten latausalusta, joka oli lisävaruste puhelimelle. Ja vaihteistoa voisit käyttää myös manuaalina tästä kepistä plussaa eteen, miinusta taakse keskivakoisvoimien vastaisesti. Ja myös ratista onnistuu plussat ja miinukset. Ihan tyylikäs asiallinen ohjaamo, kovaa muovia kyllä. Se on semmoinen, missä nyt on vielä tingitty ja se on se Volkswagenin tyyli. Se ei suomalaisia hirveästi ole haitanut tässä vuosien varrella, koska sitten jollain ranskalaisella, vaikka ajatellaan Clio, joka oli tässä kuin EU:ssa, niin kyllähän se niin materiaali ja tyyli on korkeampi tasoisempi kuin tässä T-Crossissa, mutta kyllä tätä myydään kumminkin moninkertaisesti verrattuna sen Clio. No okei, ehkä T-Crossia ei, mutta monia muita volkkareita kyllä. Tosin epäilen kyllä, että tästäkin tulee aika monen myyntimenestys, mutta siihen vielä hetken kuluttua tuossa ajossa. Tämä muovipaneeli, joka jatkuu tuonne oviin, niin sen pystyy myös sitten niin kuin muuttaa sen väriä. Eli voi ottaa sitten lisävarustella vaikka oranssiksi, joka on muuten kiva juttu. Ja itse ottaisin kyllä ehdottomasti vähän väriä ohjaamaan, kun kerran on tarjolla ja mahdollisuus ottaa. Sitten niin, ajokokemuksia tästä. 115 heppaa, 7-portainen DSG ja tämä sitten vakiona on manuaalina tässä moottorin vaihtoehdossa 6-portaisella manuaaliaskilla. Mä en ole ihan varma, että onko se 70-kilowattinen versio sitten niin kuin manuaalina, niin 5-portainen, mutta epäilisin, että on. Mutta tässä isommassa se on 6. Mutta jos joku sen tietää, niin voi laittaa sitten kommenttia. Ja nyt tehdään taas se, että otetaan tämä makavampi asento, niin saadaan vähän enemmän tänne sitten näkyväisyyttä tänne sisätiloihin. Ja lähdetään liikkeelle tästä niin kuin yleisestä tunnelmasta. Täällä istutaan korkealla, mutta silti tuo ajoasento ei ole niin kuin raskas ja mun mielestä on niin kuin liian maasturimainen. Mulle se liian maasturimainen on se, että on niin kuin jalka ihan 90 asteen kulmassa. Tässä on kumminkin niin kuin henkilöautomaisempi ajoasento, vaikka istutaan niin kuin korkealla ja tuntee istumansa katumaasturissa tai crossoverissa. Näkyväisyys on hyvä, peilit on hyvät, muutenkin tämä niin kuin tarjoaa sen hyvän näkyväisyyden ulos. Istuimessa ei ole mitkään erityisen hyvät tuet, mutta sitten toisaalta siinä on hyvä puoli meikäläisen kannalta, että ei ainakaan paina mikään iso vanha jätkä takapuolta, jota joissakin autoissa, kun on vähän toppausta enemmän ja ne on liian kapeat meikäläisen ääsille, niin sitten ei oikein ole mukava istua. Tässä on oikein mukava istua. Nämä ei ole tosiaan niin kuin älyttömän vahvat eikä isot nämä toppaukset, mutta mä saan tässä hyvän ajoasennon. Ristisenätukeakin löytyy tuolla lisävarusteisella kahvalla, joka on molemmissa etuistuimissa. Se voisi olla vähän enemmän, se ristisenätuen säätövara. Sitä voisi olla enemmän, mennään tästä tälleen näin. Näkyy samalla tämä, että se on ihan ok tämä kääntösäde.
Ja tota noin, niin tämän kiristysilantojen kanssa pärjää, mutta voisin ottaa vielä vähän enemmän. Ajoasento on tosiaan ihan miellyttävä. Istun osakin yllättävän pitkä. Hallintalaitteet hyvin käsillä. Miellyttävä ajaa sen puolesta. Ohjaustuntuma asiallinen. Se on semmoinen Volkkarin ohjaus, nykyohjaus, eli aika kevyeksi tehostettu kaupunkiajoon, mutta silti tarjoaa tuntumaa. Ja tota, sitten mitä enemmän nopeutta, niin sitä niin kuin tukevammaksi se muuttuu, eli tehostus vähenee. Tykkään kyllä tästä ohjauksesta. Mun mielestä niin kuin hyvä toteutus, kiva toteutus. Ja alusta on sellainen, että sen kanssa on kiva ajaa vähän isommankin lastin kanssa. Ei niin kuin tavallaan jää ominaisuudet vajaiksi, vaan voi pistää niin kuin auton täyteen ihmisiä ja sitten matkatavaroita ja edelleen mennään. Ja siinä on mun mielestä silleen, niin kuin, se on just sitä, mitä monissa saksalaisissa verrattuna moniin muihin valmistajiin, että kun siellä on kumminkin ne autobainot edelleen, jossa saattaa osassa saada ajaa 200. Tämmöisellä kun painaa kaasupohjassa, kyllä tässä lähemmäs 200 menee. Sitten tulla lastia siinä autossa, niin pitää oikeasti olla ne ominaisuudet semmoiset, että se kestää sen. Suomessahan tietysti ei sillä tavalla, täällä pärjää hyvin niin kuin semmoisilla autoilla, jotka ei ole tehty sinne 200 kilometrin tuntinopeuteen. Mutta tota, kun tehdään auto hyvin siihen nopeuteen, niin se useimmissa tapauksissa myös toimii sitten vähän hiljaisemmissa nopeuksissa hyvin. Niin tässä on hyvä esimerkki siitä. Erinomaisen miellyttävää kyytiä tarjoaa kyllä. Eikä ole mitenkään pintakova toi alusta, vaikka siinä on sitä semmoista jämäkkyyttä. Et tykkään kyllä tästä niin kuin ajon puolella tosi paljon. Täällä on rento, mukava ajella. Ei kallistele mitenkään häiritsevästi. Totta kai, jos sä rupeat mutkia laittaa suoraksi, niin kallistelee. Mutta tota, tämmöisessä lötkössä mukavassa ajossa, johon tämä moottorivaihteistopaketti niin kuin enemmän houkuttelee koko auto, niin tämä on erittäin miellyttävä helppo kumppani. Et paljon positiivista. Suuri miinus ehdottomasti on tuo äänieristys. Tässä autossa on ihme kyllä nastarenkaat, en itse kyllä valitsisi varsinkaan tämmöisenä talvena, mutta tota, ymmärrän tietysti, että monet suomalaiset haluaa vieläkin ajaa niillä, koska sitten tulee se pääkalokeli, jääkeli, niin onhan se erilaista. Kitkoilla pärjää kielissä kuin kielissä, mutta täytyy vaan muistaa niin kuin jääkielissä sitten ottaa vähän turvaväliä enemmän. Mutta tota, kyllä toi ropina sitten on aika kovaa, että jos mä oon muutosuttanut Volkswagenin näistä äänieristyksistä ennenkin, niin tässä se pätee kyllä erinomaisen hyvin. Eli tota, kyllä tota noin, niin kuin ropinat kuuluu ja tota äänieristyspuoli kaipaisi kyllä rukkausta ehdottomasti. No muuten niin negatiivisia, okei, ei ole mitään hirveitä reserviä ohitustilanteisiin, mutta kyllä tämä pääsee ohi. Sitten tuo kulutus 7,2 km/h tunnissa keskinopeus. Ei siinä mikään hirveä säästö lukemaa ole, mutta tota, mut sitten huomioida niin kuin otsapinnan ja tota noin automaattivaihteisto ja ihan hyvän kulkupuolen, niin ihan ok. Sen saa tosiaan varmaan alemmaksi, jos vähän näkee vaivaa sen asian eteen. Kokonaisuus on kyllä niin kuin kiva. Mä tykkään tästä autosta. Täällä on mukava ajella, tää näyttää hyvältä. Tää tarjoaa yllättävän hyvät tilat, varsinkin niin kuin ihmisille täällä sisällä. Tavaratila jää vähän pieneksi, sitten varsinkin jos on vähän enemmän lastia. Mutta tota, kokonaisuus on kyllä positiivinen, kiva tuttavuus. Ja suosittelen kyllä, että jos tämmönen pieni katumaasturi tai C-segmentin niin hatchback on hakusessa, niin kannattaa käydä tutustumassa. Jos dikkaat näistä meikäläisiä autojutuista, niin pistä ihmeessä kanava tilaukseen ja kello päälle, niin tiedetään, kun tulee uusia videoita. Niitä on tulossa. Palaamme asiaan. Morjens, morjens.